niin, nyt on talvitestattu uusia kisaliinoja, haettu pieniä parannuksia niihin ja nyt alkaa olemaan omasta mielestä semmoinen toimiva paketti valmis. Ajatuksena on ollut saada kaikki turha paino ja ylimääräiset tekijät pois liinoista ja tosiaan viedä vähän eteenpäin sitä puolta. Ja toisena ajatuksena oli se, että ne toimis myöskin erinomaisesti tauoilla stakeout-elementissä ja normaali elementti, vetoliinat ja seisinki on yksi paketti ja niitä pystyy jatkamaan sitten haluaman määrän mukaan, koiramäärän mukaan lisää. Ja pääliinana toimii 5 millin sinkitty teräsvaijeri murtolujuudelta 1500 kiloa, jonka päällä on erittäin pakkasen sietävä eriste. Vetoliinona on käytetty kevyyttä, ohkasta polyesтерiköyttä, jonka sisällä on vahva Dynema-ydin. Kestää hyvin hammasta myöskin. Eli vetoliinossa ja seisingessä sama köysi ja seisinkipaikat on itse käytän niskalenkistä, niillä on oma sijoituspaikka tässä. Ja sitten täällä on perinteinen kaulapantaan tuleva ja nämä pystyy kätevästi siirtämään kummalle sijoituspaikalle hyvänsä. Ja mitä stakeout-toimintoon tulee, niin tänne on suurin piirtein puoliväliin sijoitettu kiinnityspiste 0,5 metrin jättö vaijerille ketjulle, mikä on pakollisena varustena myöskin kisoissa, niin se palvelee siinä hyvin. Ja sitten toinen koira saadaan elementin toiseen päähän ja näin kummallakin ja jokaisella on oma rauhan lepotauolla ja etenkin pitkän matkan kisoissa ja myöskin tällä retkellä tunturissa nämä toimii mahtavasti molemmissa elementeissä ja näitä saa tilattua Powerlinen kautta nyt alkaa olemaan tosiaan testien jälkeen semmonen sopiva oloinen paketti valmis ja ei muuta kuin sieltä tilailemaan, jos tuntuu, että on tarvetta hyville liinoille.